Minkälainen homma? Testing. Testataan vehkeet. Testihommi. Missä me olemme? Missä me tulet olemme? Mikä se on paikan nimi? Tässä nyt lähtee vähän testaamaan, että mihin tästä pyörästä on. Pikku rapulan poikainen. Oikein. Sen verran pitää rapula olla, että peli jättää. Kilpikonnan vai jänek? Sitä ei vielä tiedä, mutta mä se selviin. Vittu, se on vieläkin mettälle lähössä. Ei mitään, lähdemme kikkumaan ylös ja otetaan sitten seuraava pätkä. Sieltä se tuli. Sinne se meni. Tilannepäivitystä. Saarinen kipuaa lähtörampeille. Paikkana siis kommatti. Tultiin vähän testaamaan pyörää. Saarisen mittari näytti semmosia lukemia ensimmäisten laskujen jälkeen, että Saarisella oli 46 ja rapiat kilometriä tunnissa. Itse vetäisin jälkeen pohjat 60,9. Katsotaan pistääkö Saarinen paremmaksi. Keli mitä mainioin. Sääskiä on toloku. Hikikin on vitummoinen kiikkua tänne. Ei mitään tapa mestari kiikkua rampille, niin katsotaan. Siirtola kiikkuu. Miten menee? Lopetetaan tämä homostelu nyt ja aletaan laskee. 70 mittari, niin hyvä tulee. Ei riitä.